Noissa asioissa semmoinen neutraali kanta ja ei osoiteta. Tervehdys taas kaikille seuraajille, kaikille teille enemmille kuin kahdelle. Hetken päästä ammumme ties monennetko kymmenennet valtakunnalliset veteraanikonepäivät avatuiksi. Tykki alkaa olla kunnossa. Laukaisia antaa viimeisiä lausuntoja ja turvaohjeita suurelle yleisölle, jota vielä ei valitettavasti kovin ole paikalle tullut. Ilmeisesti kelit ovat nyt sen suuntaiset, että ehkä ei aivan vielä suurinta yleisöryntäistä ole. Nyt olemme aivan ihan lähellä sitä hetkeä, kun nämäkin konepäivät tulevat avatuiksi. Perkele! Aivan mahtavaa! Se oli, annetaan aplodia ja kiitoksia, siinä meni. Ja nyt hyvä. Melkein meni housuun. Ei mitään, pysykää kanavalla. Raportoin Vanhan Voiman konepäiviltä päivien mittaan kaikenlaista. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Moi!